Tervehdys! Tänään neuvon teille, miten neulotaan ranskalainen kantapää. Ja sehän eroaa siitä perinteisestä hollantilaisesta sillä tavalla, että siitä tulee hieman pyöreämpi ja sitten se istuu paremmin jalkaan. Ja sehän aloitetaan ihan samalla tavalla kuin se perinteinen hollantilainen, eli se kantapää, jonka olette ehkä tottuneet aina tekemään ja mikä koulussa on opetettu. Eli kun olet neulonut riittävästi sitä vartta siihen sukkaan, niin sitten jaat vaan ne puolet silmukoista yhdelle puikolle ja siitä lähdetään neulomaan sitä kantalappua sitten. Tässä sukan varressa minulla on 24 silmukkaa tulee tähän kantalappuun, eli yhteensä on 48. Näin. Ja sitten kantalappuhan kannattaa neuloa vahvistettuna. Ja se tarkoittaa siis sitä, että neulotaan täällä oikealla puolella joka toinen silmukka. Neulotaan ja joka toinen siis nostetaan neulomatta. Näin. Ja kannattaa muistaa, että ensimmäinen silmukka aina puikolta. Eli kun käännetään työ nyt nurjalle puolelle, niin nostetaan se aina neulomatta. Silleen siitä reunasta tulee siistimpi ja siitä on helpompi poimia ne silmukat. Nurjalla puolella neulotaan vain nuriin sitten. Ja viimeinen silmukka kannattaa neuloa aina oikein. Ja sitten siitä reunasta tulee siistimpi. Toisella kerroksella taas nostetaan ensimmäinen silmukka neulomatta. Ja nyt tehdäänkin päinvastoin kuin äsken. Eli kun silloin lähdettiin siitä, että ensimmäinen silmukka tämän reunasilmukan jälkeen neulottiin, niin nyt otetaankin se, nostetaan neulomatta ja neulotaan taas joka toinen. Näin syntyy semmoinen mukavan näköinen ristikkomainen kuvio, joka sopii tähän sukan kuvioon. Ja nyt kun tämä toiseksi viimeinenkin neulottiin, mutta siitä huolimatta neulotaan tämä viimeinen. Eli kerroksen viimeinen silmukka aina neulotaan. Ja nurjalla puolella taas neulotaan kaikki. Ja tätä siis jatketaan samalla tavalla näitä kahta, oikeastaan tässä tapauksessa 4 kerrosta. Toistetaan niin kauan, että se kantalappu on halutun mittainen. Tämä kantalapusta kannattaa tehdä tarpeeksi pitkä, jotta se sukka istuu hyvin. Itse käytän semmoista mittaa tässä, että näitä kerroksia olisi suunnilleen yhtä monta kuin tässä oli näitä silmukoita, eli tässä tapauksessa 24. Ja sehän on helppo laskea täältä näistä reunasilmukoista, näitä pitäisi olla 12, koska joka toinenhan nostettiin aina neulomatta. Ja täältä kun lähtee laskemaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tässä on jo pari ylimääräistäkin, mutta se ei haittaa mitään. Eli tää alkaisi nyt olla valmis. Ja sitten alkaa se kantalapun tai sen kantapohjan tekeminen. Ja se tässä ranskalaisessa tehdään niin, että neulotaan täällä oikealla puolella puolet näistä silmukoista ihan normaalisti. Jatketaan niin kuin tähänkin saakka. Ja tässä tapauksessa se on sitten 12 silmukkaa se puolet. Näin.
Ja sitten tehdään vielä 2. 1, 2. Sitten neulotaan 2 silmukkaa yhteen. Ja sen voi tehdä joko ylivetokavennuksena tai sitten näin, että neuloo ne silmukat takareunoistaan yhteen. Näin. Sitten neulotaan vielä 1 ja käännetään. Sitten lähdetään takaspäin, eli otetaan ensimmäinen silmukka neulomatta. Sitten neulotaan 5 nurin. 1, 5. Sitten neulotaankin 2 silmukkaa nurin yhteen. Näin. Ja sitten vielä 1 silmukka. Sitten taas käännetään. Ja nyt neulotaankin 6 silmukkaa oikein. Sitten taas 2 yhteen sieltä takareunoistaan tai ylivetokavennus. Sitten 1 oikein ja käännetään. Ja sitten tehdään taas nurjalla 7 ja niin edelleen. Eli tämä ensimmäinen silmukka otetaan aina neulomatta. Ja nämä lisääntyy aina yhdellä nämä. 3, 4, 5, 6, 7. Ja yhteen ja 1. Sitten näin jatketaan, kunnes se menee ihan sinne kerroksen loppuun, niin sekä oikealla että nurjalla puolella. Sitten ne jäljelle jääneet silmukat jaetaan 2 puikolle ja sitten poimitaan silmukat täältä reunasta. Näin. Nyt oikealta puolelta loppu silmukat. Sitten neulotaan vielä viimeinen nurja. Näin. Nyt meille jäi tänne sitten 2, 4, 6, 8, 14 silmukkaa. Jaetaan ne 2 puikolla. 7 jäi molemmille. Sitten poimitaan tästä reunasta silmukat puikolle. Näin. Tässä kannattaa nyt tehdä niin kuin tää jäi tavallaan tänne oikean puolen keskikohtaan tää kerroksen vaihto tai tää kantapään loppu, niin nostaa tää ensimmäinen silmukka neulomatta ja sitten aletaan ihan normaalia oikein vaan kaikki. Näin. Tässä meillä olisi nyt valmis ranskalainen kantapää. Tämmönen siitä tuli. Sitten seuraavaksi lähdettäisiin neulomaan tätä sukan kärkiosaa ja täällä sitten pitää kavennella pois näitä ylimääräisiä silmukoita, jotta sitten päästään taas siihen, että joka silmukalla on se 12. Mutta tässä voisin vielä näyttää, että miten nämä kannattaa neuloa nämä poimimisreunan silmukat, ettei sinne tule reikiä. Eli neulotaan nämä 7 kantalapun silmukkaa tästä pois. Näin. Ja nyt täällä, jos näyttää, että nämä kovasti on väljiä, nämä silmukat, niin nämä kannattaa neuloa ristiin. Eli täältä.
näin. Niin silloin siihen ei tule reikä. Nyt jos ottaisi tästä vaan näin, niin siihen jäisi aika ruman näköinen reikä. Eli katsoo aina, että neuloo sen niin, että se jää tuolla tavalla ristiin tuo silmukka. Tulee siistimpi reuna sitten. Ja tässä kohdassa nyt voisi kaventaa nämä kerroksen kaksi viimeistä silmukkaa yhteen täältä tällä neulomalla ristiin yhteen. Saatiin yksi silmukka jo kavennettua sieltä pois. Ja vastaavasti samalla tavalla tehdään tämä toinen reuna. Eli tässä päällispuolella on tarkoitus jatkaa tätä kuviota, tämmöistä struktuuripintaa, niin neulotaan se ihan normaalisti tällä niin kuin se, mihin se on nyt sitten viimeksi jäänytkään. Tää hetki aina miettii, että pääsee taas kartalle, missä kohtaa sitä tuli jäätyä. Näin. Ja täällä sama homma. Eli kannattaa neuloa ristiin yhteen nämä kaksi kerroksen tai silmukan ensimmäiset kaksi silmukkaa. Ja sitten nämä taas loput tällä ristiin. Näin. Tässä meillä on nyt valmis ranskalainen kantapää. Nyt vaan neulotaan sukka sitten loppuun.